Tervehdys ja tervetuloa tähän koulutukseen. Teitä varmaan mietityttää, että mikä tämä homman nimi on ja mistä tässä on kyse. No lyhyesti kerrottuna, tämä koulutus kuuluu tällaisen pidempään hankkeeseen ja mä kerron hieman tästä hankkeesta ensin ja hanketoimijoista ja sitten vähän, että miten tässä koulutuksessa edetään. Eli Opetushallitus on rahoittanut tällaista täydennyskoulutushanketta vapaan sivistystyön toimijoille ja sen nimi on Opistosta osaamiskeskukseksi. Tämä koulutus on osa tätä hanketta. Ja tätä hanketta on toteutettu syksystä 2011 ja se jatkuu aina kevääseen 2013. Ja yhdessä Otavan opiston kanssa tätä toteuttaa Jyväskylän ammatillinen opettajakorkeakoulu. Jos tämä Jyväskylän ammatillinen opettajakorkeakoulu tuntuu nimenä vähän vieraalta, niin me olemme yksi viidestä ammatillisesta opettajakorkeakoulusta. Meidän pääpiste sijaitsee Jyväskylässä, Jyväskylän ammattikorkeakoulun yhteydessä. Ja meillä opiskelee ammatilliseksi opettajaksi, erityisopettajaksi, opinto-ohjaajaksi noin 350 tai 400 henkilöä vuosittain. Ja me järjestämme myös laajaa täydennyskoulutusta ja hanketoimintaa ympäri Suomea. Mutta palataksemme ihan tähän koulutukseen ja tähän hankkeeseen, niin tässä hankkeessa tavoitteena on edistää oppilaitosten verkottumista ja verkostoitumista ja opettajien ja opinto-ohjaajien verkkopedagogisten taitojen ja valmiuksien kehittymistä. Lisäksi tavoitteena on kehittää aikuispedagogiikan asiantuntemusta ja hyödyntää tällaisia opiskelija- ja asiakaslähtöisiä toimintatapoja, kun suunnitellaan koulutuksia tai koulutusprojekteja. Lisäksi tarkoitus hyödyntää näitä asiakaslähtöisiä toimintamalleja myös verkko-opetuksen ja ohjauksen suunnittelussa. Tässä hankkeessa on useita koulutuksia ja nyt käynnistyneitä tällä hetkellä ovat asiakaslähtöisen koulutusprojektin suunnittelu ja syksyllä 2012 on käynnistymässä tiimityö osaamisen kehittämisen välineenä. Lisäksi tähän kuuluu verkkovälineitä osaamisen tunnistamiseen sekä viestintä, vuorovaikutus ja ohjaus verkkoympäristössä, joka valitettavasti ei näy tässä. Mutta se juttu, minkä takia te olette varmaan ilmoittautuneet tähän koulutukseen, on tämä Otavan opiston kanssa yhdessä toteutettava verkon ja verkostotyön mahdollisuudet tulevaisuuden oppimisympäristöissä. Se on pitkä nimi, mutta pitää sisällään paljon asiaa. Ja varmaan tässä vaiheessa teillä saattaa olla sellainen ajatus, että mikä tämä juttu on, miten mä tästä etenen, mitä mun pitää tehdä tässä koulutuksessa. Jos et ole ilmoittautunut vielä, niin sitten ihan ensimmäinen askel on ottaa tuollainen nettiosoite ja käydä täyttämässä siellä ilmoittautumislomake. Mutta siinä yhteydessä, kun lomaketta täytätte, olisi hyvä miettiä, minkä verran mä näitä opintoja haluan tehdä. Tuossa nimessä on tuo 8 opintopistettä, mutta tässä koulutuksessa sinä voit valita, haluatko tehdä 3 opintopistettä, 5 opintopistettä vai 8 opintopistettä. Eli voit itse määritellä sen opintojen laajuuden, riippuen siitä, että mikä sinun osaamistarpeesi on tai mihin koet, että haluat perehtyä. Eli tässä koulutuksessa voit itse sen määritellä. Ja sen jälkeen sinun kannattaa ottaa yhteys tuutor-ohjaaja Tuija Salmisen Otavan opistolta, joka on näiden opintojen se sinun ihan ikioma oma ohjaajasi. Ja hän auttaa sitten sinut alkuun näissä opinnoissa. Sen jälkeen, kun meille on ilmoittautunut, lähtee meidän puolesta tämmöinen tervetuloa opintoihin kirje, jossa kerrotaan tarkemmin, miten teet tämän valinnan 3-5 opintopisteen välillä ja mitä kaikkea näihin opintoihin kuuluu, miten niissä edetään. Se on siinä tervetuloa opintoihin kirjeessä kuvattu ihan askel askeleelta. Ja sitten jos sulla on kysymyksiä tai tunnet, että haluat johonkin vastauksia, niin Tuija on sitten se henkilö, joka auttaa eteenpäin näissä asioissa. Samoin jos haluat kysyä jotain Otavan opistoon liittyvää kysymystä liittyen tähän koulutukseen tai sen yhdistämiseen johonkin toiseen Otavan opiston kokonaisuuteen, niin silloin Tiina Airaksinen on oikea henkilö kertomaan, että miten tämä tehdään. Ja tässä näette molempien tärkeiden yhteyshenkilöiden tiedot. Sitten, jos tuntuu, että no onkohan mä nyt oikea henkilö hakemaan tähän, onko tästä mulle hyötyä, niin saa laittaa minulle sähköpostia tai soittaa ja katsotaan,
asiaa yhdessä. Eli minä olen Milla Maaritsalo ja toimin koulutussuunnittelijana tässä koulutuskokonaisuudessa ja hankkeessa. Ja samoin meidän koulutussihteeri Eila Ilves on tavoitettavissa, jos tulee kysyttävää ihan todistuksiin liittyvistä tai käytännön järjestelyistä. Ja toivottavasti tässä vaiheessa teillä on jonkunlainen mielikuva, mitä tämä koulutus tarjoaa, mutta omasta puolestani niin toivotan tervetulleeksi tähän koulutukseen ja tehdään tästä merkityksellinen yhdessä. Eli rakennetaan tästä yhdessä mukava ja antoisa koulutuskokonaisuus.